Mä oon Tiina Rytky ja mä työskentelen Fennovoimalla viestintäpäällikkönä. Fennovoima on suomalainen energiayhtiö ja meidän tehtävä on rakentaa Suomeen päästötöntä energiantuotantoa. Me on yksi ainoa projekti, eli me rakennetaan tuonne Pyhäjoelle Hanhikivenniemelle uutta ydinvoimalaitosta. Ja sitten kun Hanhikivi 1 käynnistyy, niin se tuottaa Suomeen jopa kymmenyksen Suomen sähkön tarpeesta. Fennovoiman historia on nyt noin 11 vuotta pitkä ja meillä on alkuperäiset verkkosivut. Kilpailutuksen ja neuvotteluiden jälkeen sitten päädyttiin siihen, että Exove on meille kaikkein paras kumppani. Me haluttiin tosiaan integroida meidän verkkopalvelut yhteen, eli siinä samalla kun tehtiin tämä pääsivuston uudistus, niin Exove uudisti myös meidän verkkolehden, eli fennonen.fi. Toimiva verkkosivu on aivan kaiken viestintätyön perusta ja selkäranka, ei ilman sellaista pysty toimimaan. Rekrytoidaan paljon. Meillä on useita tällaisia rekrytointiaaltoja vuodessa. Aina kun meillä on rekrytoinnit auki, niin meillä on suuri kävijäpiikki meidän verkkosivustolla ja se on palveltavaa niitä kaikkia työnhakijoita. Mutta se on myös totta kai niin kuin informaatiokanava paikallisille Pyhäjoen ja sen lähikuntien alueille asukkaille, jotka saa sieltä tietoa, että missä kohtaa hanke on menossa. Jos on jotain poikkeustietoa, jos tapahtuu jotain erikoista siellä työmaalla, niin me pystytään verkkosivujenkin kautta kertomaan siitä. Ja totta kai meidän omalle henkilökunnalle ja kaikille muille sidosryhmille. Me ollaan oltu hyvin ihmeissämme siitä, että miten sujuvasti tämä meni. Mä olin varautunut siihen, että olisi ollut kiharaisempi matka, mutta yllätyimme siitä, että miten helppoa Exoven kanssa on ollut työskennellä, miten sujuvasti tämä projekti on tehty. Jos jotain mutkia on tullut matkaan, niin meidän huoli ja murheisiin on vastattu saman tien ja asiat on laitettu toimimaan, että olemme olleet kyllä tosi iloisesti yllättyneitä yhteistyön laadusta. Pysyttiin budjetissa, me pysyttiin aikataulussa.